Jes, terve vaan kaikille ja tässä nyt vastataan noihin kysymyksiin sitten. Eli eka kysymys oli, että missä saksankielisissä maissa olet käynyt, niin mä oon käynyt Berliinissä kerran perheeni kanssa ja se oli kyllä ihan kiva kokemus, että sieltä sai hyvin myös gluteenitonta ruokaa, kun keliakia on minulla, niin Berliinissä on käynyt ja haluaisin varmaan joku kerta mennä Berliiniin uudestaankin, että sen verran mukava paikka oli. Sitten toisena oli, että mihin saksankieliseen maahan haluaisit mennä, niin haluaisin mennä Hampuriin tai Müncheniin, että ne vois kyllä olla semmoisia mielenkiintoisia paikkoja, joihin voisi mennä joku päivä. Siellä pelataan paljon jalkapalloa, niin sitäkin olisi ihan kiva mennä katsomaan. Näin. Sitten miltä saksan kieli mielestäsi vaikuttaa, niin ihan mielenkiintoiselta, että se on mulle vielä varsin uusi tuttavuus, että en ole saksan kieltä aiemmin kouluissa tai muualla opiskellut, niin ihan mielenkiintoista, että vähän uutta tähän hetkeen sitten. Ja niin, mielipiteeni saksan kieleen liittyen tällä hetkellä se, että se on varmaan vähän vaikeaa näin alkuun, mutta eiköhän se vähitellen niin muutu helpommaksi, kun vaan opiskelee ahkerasti. Sitten, mikä on rakkaan harrastuksessa, niin niitä on tietysti monia, että nyt on salibändiä on tykännyt pelata VKV:ssä ja Vaasan Kylterivelissä. Se on ollut ihan mukavaa ja jalkapalloa on myös aiemmin pelannut HPS, eli Helsingin palloseurassa oli 10 vuotta, kun asuin silloin vielä Helsingissä, niin sieltä kotoisin, niin monia, mutta salibändi ja jalkapallo ehkä keskeisimmät. Sitten miksi olet tällä kurssilla? No on tietysti tällä kurssilla sen takia, että haluan oppia lisää tästä saksan kielestä. Ja maisteriopintoihin niin kuuluu suorittaa 5 opintopistettä jotain uutta kieltä näin, niin sen takia suoritan nyt sitten saksan kieltä, kun tästä saa sen 3 opintopistettä, jos pääsee läpi ja näin. Ja jotta voi valmistua filosofian maisteriksi joulun mennessä, niin pitää suorittaa se 5 opintopistettä jotain kielikurssia. Sen takia täällä ollaan, että opitaan uutta ja valmistutaan joulun mennessä maisteriksi. Tsemppiä, mukavaa kurssia kaikille.